Olis uusi viikko ja jälleen kerran sama kuje. Ei muuta kuin mennähän tosiaan Vaasaan. Pitäisikö laittaa valo? Meillä on nupillinen jakoja kahteen paikkaan ja kärrys on runkokuorma. Sellaista. Ei tästä oikein mitään nyt. Ensimmäiselle nurkalle 5 paikkaa ja sieltä koitetaan keritä ennen 11 pois, saadaan kaikki vietyä ennen kuin tyypit lähtee syömähän. Se on tämän päivän epistola sellainen, että en tiedä mitä tähänkin nyt sanoo. Nuo vaan! Jaot on jaettu ja noudat noudeltuna ja nyt mennään ABC:lle syömään ja sitten menen tuonne terminaalille lastailemaan nyyttikuormaa. Katsotaan mitä sieltä nyt tuloo. Kaikkia maa ja taivaan väliin. Runkokuormakin päällä. Nyt ajellaan tästä Seinäjoelle. Puretahan kärry sisälle ja vetäjä kentälle. Tai siis tavarat. Mikäs siinä? Lähetään mini.
niin päästiin Seinäjoelle, mutta meillä olisi tässä nyt seuraava ongelma, että meidän pitäisi löytää tämmönen perävalo. Edellinen video loppui siihen, että etittiin kärryä. Löydettiinkö se kärry? Eilen ei löydetty, mutta tänä aamuna se löytyi tuolta rivistä. Mutta ennen mitään puheitta, niin ei muuta kuin on the road again. Sehän olisi päivä pikkuhiljaa taputeltu Vaasan osalta. Lähdettiin Seinäjoelle. Mulla oli auto täynnä jaosta ja mä kävin ne viemässä ja yhdestä paikasta kärry kerralla täyteen. Kaksi nostoa ja kärry täynnä. Mutta kun liinat kiinni ja mulla on sitten nuppikuorma nyyttiä Seinäjoelle. Kärryä ei tarvitse purkaa ollenkaan, että se menee tollasenansa. Tollasenansa lähtee sitten tuota seuraavan auton peräs määrän päähänsä. Mä purkaan vaan nupin sisälle ja lähden kotiin. Ja niin ollaan päästy Seinäjoelle ja auto on tyhjä ja kärry on jo seuraavan auton perässä. Nyt ajellaan tuonne tankkaamahan ja sitten lähdetään kotiin. Tää oli tällainen päivä.
Voi duppi dupp. Eipä siinä. Ihan hirveesti ei oo tänä päivänä tullut kuvailtua, mutta tässä tänään taas huomaa, että ei oo päivät samalla asia keskenänsä. Mulla oli tosiaan 3 jakopaikkaa eilen niitten aamujakojen lisäksi ja sitten yksi nouto ja siitä tuli kärryläyteen. Tänään mä oon jakanut 16 paikkaa ja sitten oli 4 paikasta noutoja. Ja mutta minä saavun tänne Vaasan Kiidolle ja mä lähden tästä purkailee tonne kentälle jotakin. Vedän retelit laiturit. Sitä ollahankin jo isoskyrös menos. Tuossa on tullut höpöteltyä puhelimessa. Rupesin tuossa nyt kattelemaan, niin se alkaa ruska tulemahan Pohjanmaallekin. Mutta jotenkin tuntuu perhanen ourolta, kun 27 astetta lämmintä ja pitkillä housuilla paahtuu tuonne ja takkia ei tarvitse pitääkään. Silti koivut rupeaa kellertämään. On tämä vaan sakiaa aika. Tää on kyllä niinku ihan yhtä tyhjän kanssa tämä meikäläisen höpöttä. Ei vaan niinku tuu mitään järkevää mieleen. Niin koska se vaan niinku soronnoo. Kattellahan seuraavalla kerralla.